Hakisiko teidän koulunne kouluruokadiplomia? Tähän on tultava muutos. Täällä näin. Onko ongelmia ruokailun kanssa? Juuri sinä siinä. Oletko koskaan kuullut kouluruokadiplomista? Kouluruokadiplomista. Kouluruokadiplomi parantaa ruokailutilannetta monella eri tavalla, muuttaen ilmapiirin lopulta tällaiseksi. Wow, miten tommotteen saa? Ruokadiplomin hankkiminen on hyvin yksinkertaista. Menet vain osoitteeseen www.kouluruokadiplomi.fi, täytät kyselyn ja näet voiko koulusi saada kouluruokadiplomin. Voi, valitettavasti koulusi ei läpäissyt ruokadiplomitestiä, mutta ei hätää. Kerro sille nyt, millainen koulusi ruokailun pitäisi olla täyttääksesi kouluruokadiplomin kriteerit. Jotta koulussa olisi hyvä ruokailu, on siellä oltava hyvää ruokaa. Tässä mestarikokkimme Lamache Alamiskuli ruokadiplomin instituutiosta. Bonjour. Hänen kanssaan käymme läpi hyvän ruoan valmistuksen, joka alkaa syvältä tuotantovaiheesta ja ainesosien tarkasta valikoinnista. Verratessasi raaka-aineita, muista tarkistaa aina niiden viimeinen käyttöpäivä. Tämä. Mikä taas tekee ruoasta eloisaa, ovat mausteet! Että ruoka olisi mahdollisimman maukasta, on lisättävä mausteja juuri oikeassa tasapainossa saavuttaaksesi juuri oikean aromien tasapainon. Oikeaoppisen kokin keittiössä mausteet ovat aina siistissä järjestyksessä kokin käden ulottuvilla. Tulihan siitä valmista. Saatuasi ruoan valmiksi on aika tarjoilla sen. Kiitos. Merci. Merci, senior. Merci. Jatketaanpas. Joo. Tärkeä osa kouluruokailua on ilmapiiri. Tilan on hyvä olla valoisa ja lämmin, paikka jos voi aterioida rauhassa. Ruokailijoiden tulisi pystyä valitsemaan oman erikoisruokavalionsa, esimerkiksi kasvisruokavalion mukaista ruokaa. Ilmapiiri olisi sitä tasoa, että jokainen voisi istua jokaisen vieressä. Valitettavasti opettajat ja opiskelijat istuvat yleensä yhä erillään ruokailuissa. Me täällä Ruokadiplomi-instituutissa päätimme kokeilla ruokailutilannetta, jossa opettajat ja opiskelijat ruokailevat toistensa kanssa. Musta se oli ihan, siis omalta kohdalta niin mä voin sanoa, en mä muiden opettajien puolesta voi puhua, mutta musta se oli ihan virkistävä kokemus joka suhteessa, että siinä tulee kuitenkin aika lailla samojen ihmisten kanssa istuttua aika vakipaikoilla siellä opettajien karsinassa, että ihan joka suhteessa virkistävä, mukava kokemus. Oli mun mielestä oikein loistava kokemus. Saisi käydä useamminkin näin, että miksei opettajat syö koko aika oppilaiden kanssa, nekin on kiinnostavia. Mä voisin tehdä tätä vaikka joka päivä. Mä viihdyn oppilaiden kanssa ja ei se ole mulle mikään ongelma. Se oli nyt erilaista, koska yleensä opettaja on se auktoriteetti ja nyt se tuntui enemmän samanarvoiselta, kun se istui sinne meidän kanssa eikä siellä omassa pöydässään. Pystyy luomaan ihan erilaista suhdetta ehkä opettajia, alkaa ymmärtää niiden taustoja ehkä paremmin ja tälleen, että mitä he tekevät. Se saattaisi olla ihan hauskaa, että halutessaan voisi mennä syömään oppilaiden kanssa. Toi on muuten totta. Seuraavaksi näytän teille traagisen tarinan Mattipojasta, jonka koulussa ei ollut ruokadiplomia. Ruokailutilanne oli meluisa ja hän joutui aina syömään yksin. Koska hän meni nälkäisenä tunnille, hän ei pystynyt keskittymään kokeeseen ja ei menestynyt siinä oikein hyvin. Mutta jos Matin koulussa olisi ollut ruokadiplomi, hän olisi syönyt ruokailussa kunnolla ja olisi menestynyt kokeessa. Koko hänen luokkansa olisi alkanut arvostaa häntä ja päästään tunnilta hänen koulumenestyksestään huomioitunut tyttö olisi tullut antamaan puhelinnumeronsa. Tuo vaikuttaa tosi hyvältä, että meidänkin koulu pitäisi hankkia tommonen ruokadiplomi.
Oletko valmis kokeilemaan koetta uudelleen? Olen. Äskeisen 5 minuutin aikana kuulemasi tiedot kattavat tietomääräsi päästäksi testistä läpi ja saadaksesi kouluruokadiplomin. Nyt sinunkin kouluruokailusi on mukava, viihtyisä ja nautinnollinen osa koulupäivää. Mene sinäkin osoitteeseen www.kouluruokadiplomi.fi testaamaan, voiko sinun koulusi saada kouluruokadiplomin.